oli edessä lisäenergian tuottaminen kalliimmalla höyryvoimalla. Johtaja Sarkava laati sähkölaitoksen johtokunnalle kaksi vaihtoehtoa vuonna 1955. Ensimmäinen oli kaiken tarvitun sähkön ostaminen Imatravoima Oy:ltä. Toinen oli rakentaa Kuopion oma höyryvoimalaitos, jonka jäähdytysenergia hyödynnettäisiin kaukolämpönä. Kaupungin valtuusto oli kokouksessaan 24. huhtikuuta vuonna 1961 täysin yksimielinen kaukolämmityslaitoksen rakentamisesta Niiralan monttuun. Huolimatta muun muassa maanvyörymästä, työtaistelusta ja kattilan toimitusvaikeuksista Niiralan lämpökeskus valmistui vuonna 1963 ainoastaan 3,5 kuukautta alkuperäissuunnitelmasta myöhässä. Niiralan lämpökeskus vakuutti päättäjät ja kasvava kaupunki tarvitsi lisää energiaa. Haapaniemen voimalaitoksen vihkiminen tarkoitukseensa marraskuun 30. päivänä 1972 merkitsi käännekohtaa Kuopion kaupungin sähkölaitoksen historiassa. Kaupungin omavaraisuus energian tuotannossa oli jo sen hetkisestä sähkön tarpeestakin yli 87%. Kaukolämmön kulutuksen kasvua voi hyvin verrata aikaisempaan sähkönkäytön kasvuun. Ensimmäisenä täytenä toimintavuonna 1963 Kuopiossa oli 8 kuluttajaa. Vuoden 1972 loppuun mennessä 40% eli 22 000 kuopiolaista asui kaukolämmitetyissä kiinteistöissä. Vuonna 1973 puhjennut öljykriisi nelinkertaisti öljyn hinnan parissa vuodessa. Samalla se tarkoitti yhä uusia asiakkaita kotimaisen turpeen polttoon erikoistuneelle kuopiolaiselle energiayhtiölle. Energian tarve jatkoi kasvuaan ja lisäselvitysten jälkeen päätettiin rakentaa Haapaniemelle toinen yksikkö, joka valmistuttuaan 1. lokakuuta 1982 oli samalla Kuopion suurin rakennus. Kuopion kaupungin sähkölaitos muuttui samalla virallisesti Kuopion energialaitokseksi. Haapaniemen toisen voimalaitoksen valmistuminen laajensi Kuopion energialaitoksessa tuotetun sähkön markkinointia vanhoihin öljy- ja puulämmitteisiin omakotitaloihin. Nimi muuttui uuden lainsäädännön myötä nasevasti Kuopion energiaksi vuonna 1995. Samaan aikaan Petoselle laajentunut Kuopio menetti paikkansa Suomen tiheimmin asuttuna kaupunkialueena. Ja sitten tapahtui ihme. Suomalainen suurkaupunki pystyi kasvamaan sisäänpäin saaristokaupunkiin. Kuopion Energia rakensi kattavan kaukolämpöverkon uusille asuinalueille pien- ja kerrostaloineen. Haapaniemen ensimmäisen voimalaitoksen käyttöiäksi oli 1970-luvun alussa laskettu 100 000 tuntia. Kiitos osaavan ja motivoituneen henkilökunnan sekä asiantuntevan huoltotoiminnan, Haapaniemi 1 jatkoi toimintaansa vielä 2011. Kesäseisokkiin tultaessa se oli tuottanut lämpöä ja sähköä pääosin turpeesta 225 000 tuntia, siis yli 2 kertaa pidempään kuin suunnittelijat olivat odottaneet. Täysin palvelut voimalaitos oli tullut tiensä päähän. Suomen 9. suurin kaupunki tarvitsi lisää varmaa energiaa. Uuden voimalaitoksen rakentaminen oli ollut puheessa jo edellisellä vuosituhannella, kun tiedettiin ykköslaitoksen ajotuntien tulevan täyteen. Kuumana vellonut keskustelu tulevaisuuden energiasta muokkasi mielipiteitä. Kotimainen turve nähtiin parhaaksi vaihtoehdoksi sisämaan voimalaitokselle. Suuret asiat ja vuosikymmeniksi tehtävät jätti-investoinnit vaativat paljon selvitystyötä. 2000-luvun alussa mietittiin uuden voimalaitoksen paikkaa. Voisiko se vaihtoehtona Kumpusaarelle sijaita Haapaniemen ykkös- ja kakkoslaitoksen vieressä? Käytännössä energiatehokkaasti kaukolämmön kulutuksen painopisteessä. Uuden Haapaniemi kolmosen sijoituspaikkapäätös Haapaniemelle tehtiin elokuussa 2007 ja investointipäätös 135 miljoonalle maaliskuussa 2008. Mittava urakka alkoi. Tsekkiläisen Skodan kanssa tehtiin turbiinikaupat ja höyrykattilalaitos Metsu Powerilta Tampereelta.
polttoaineen käsittelylaitos raumalaiselta BMH-teknologilta. Kiekkoseuraa tukeva Kuopion Energia rakensi voimalaitoksen merkittävien kiekkokuntien tuotteista. Olisiko tämä sitä peliälyä? Sähkön tuotannossa syntyvä lämpö hyödynnetään kaukolämpönä. Yksikkö pyörii kesähelteilläkin tuottaen minimikuormallaan kaukolämpöverkkoon sopivan määrän lämpöä. Maksimiteho yhdessä kakkoslaitoksen kanssa riittää lämmittämään kasvavan kaupungin talvipakkasillakin. Ympärivuotinen ajo säästää kustannuksia. Haapaniemi 3 on mitoitettu taitavasti ekologisia arvoja kunnioittaen.